Pilates-ohjaaja. Minä olen valmistunut Iranissa liikuntaopettajaksi. Tää alalle mulla on kokemusta 18 vuotta. Ja nyt pääsemme näyttämään, mikä se on Pilates. Tarkoitus on. Monet naiset tai miehet on kärsivällisyys kovasti, niska ja hartiat kipua ja välillä tulee päänsärke hirveästi, että ei pysty ollenkaan pääse nukkumaan tai työelämä selvittäminen. Eka liikkeelle lähettämme vähän helpottamaan niskalihakset ylös. Avaamme kädet, nostetaan oikein käsi pään yli ja koko matka pitäisi olla hengitys. Kun nostetaan käsi pään yli, puhallus tulee ja kun palamme alkuasentoon niin kauan sisään hengitys tulee. Näin mennään. Viisi kertaa tehdään tätä käsi ja sitten toinen käsi aloitetaan. Molemmat kädet nostetaan ilman päältä ja puhallus tulee mukaan. Ja nyt jalat tulee mukaan. Seuraava liikenne, että todella tärkeää. Monet naiset tai miehet kärsivällisyys, että virtsakarkailu. Pääsemme vahvistamaan lantion pohjan. Varpat eteenpäin, kädet tulee mukaan, kädet ilmasta. Niin kauan mennään alas, puhallus tulee mukaan, polvet pitäisi olla eteen ja sisään hengitys, palaamme alkuasentoon. Nyt lähetämme vahvistamaan selkärangan. Teetämme kiviasento. Venytetään selkä. Nostetaan oikein käsi päästä irti maahan. Puhallus tulee mukaan. Ja palaa alkuasento. Vielä lähdemme vahvistamaan selkärangan. Tehdään hevosen kengät. Suoritetaan selkä. Vatsalihakset on jännityksessä. Kädet tulee mukaan. Pää rinnalle. Puhallus. Taivutetaan selkä eteenpäin. Ja sisään hengitys niin kauan palaamme alkuasentoon. Vahvistetaan alavatsanlihaksille. Vasen jalka tehdään 90 astetta. Pistetään vasen käsi polvi ympärissä, oikean käsi nilkan ympärissä. Nyt lasketaan oikean jalka alaspäin, puhallus tulee ja niin kauan palaa alkuasentoon. Vaihdetaan toinen jalka, ihan hidas, ei ole kiire. Vasen käsi polvien ympärissä, oikean käsi nilkan ympärissä. Puhallus tulee mukaan ja sisään hengitys. Yksi kerta vielä tehtävä. Nyt veti ja vaihto. Puhallus tulee, kun vaihdetaan jalat. Nämä on muutama liike Pilatesta. Tervetuloa!